Moro! Hirveä kunta. Jää, ei oo ihan huippulaatuinen tänään, mutta koitetaan pysyä pystyssä. Morjes, tsemppi. Mennään! Hyvä, kädet alalla! Pitkä! Tää vaihto takaisin. Jää takaisin. Onko siellä kakkonen toinen alhaalla? Pistä se kakkonen sinne. Kakkonen alhaalta. Omat puolet hei! Jalat viivojen taakse molemmat, punainen käänne. Käännä vaan rauhassa. Hopp! Jatkuu! Kaksi viis, komppii. Alkkonen 2-5, kampitus. Ja vielä jätkätte. Isi, maalilla. Vähän tekemistä näin tuo Ei kylmä tuu. Ei. Miksi vedon aikana? Joo. Nosta kättä pystyy sit vastuulle, et maskissa on heikkoa. Näin mä huomasin sen vaan hetken. No niin, let's go. Molemmat syöttäjät tarvitaan. Molemmat syöttäjät. Ei kiekko syöttänyt? 2-5 ja... No täydennetään. 2-5 ja 90 tuli syöttöksi. Ei tosta ollut. Ei rikki arvoisesti. Alkoi 2 laidan vieressä. Laidan vieressä mailan kanssa. Hitti. Vaarallinen tilanne tuolla laidan vieressä. Vaikka ei mikään raffi ollutkaan. Okei, okay, let's go. Viimeinen valkoinen. Hyvä. Vielä! Kaksi kolme löi sisään, 2-5 ja 2-3, 2-5, 6-8. Vai 6-8? Maalin takaa muija ihan... Kaveri maila oli. Suoraan naama, siellä on huuli kokonaan auki. Näkemiin. Kampu festistä kaveri. Joo. Ja siinä jommankumman mailla on susta. No niin. Kunnos. Tää tulee vähän hiki. Hiekko sade. Jatka liikettä. Ei, mennä!
Millainen kunnos? Vääntyi vai tärähti jäähä? Vähän taistelua. Oho, päästä herra loppuutko. Kohta mehu. Ja voivat tavalla, hei! Mennään! Hei! Molemmat keskityt peliin! Ja jatkuu, hei! Ja sen!